niin. Mikä siellä on? Mikä siellä on? Annetaan tulla. Hyvä. Ei. Nätisti. Nätisti. Noi, hyvä. Ei. Ei. Hyvä. Noi, hyvä. Hyvä. Oli nätisti. Arveni on he jännissä. Ei. Nätisti. Noi. Ei. Ei. Hyvä. Noi. Ei oo. Näkyykö? Käpy. Hyvä siis. No niin. Hyvä, häntäkin heilui. Käpy, hiljaa. Ne maat. Hyvä. Ne maat. Maahan. Maahan. Hyvä. Malta nyt. Joo, hyvä. Hyvä. Ei. Ei. Odot. Oi. Odot. Ihan ekstaasissa. Ei. Odot. Noi. Hyvä. Millä lailla? Hyvä, Arven. Hieno. Hyvä. Noi. Odot. Odot. Maat. Maahan. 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 Ei kun maahan. No. Hyvä. No. Yes. Noniin. Noi. Hyvä tyttö. Hienosti. Mun mielestä se on enemmänkin vähän tommoista jännitystä toi Niin. koirien kohtaaminen, että ei se sillä lailla ole niinku aggressiivinen. Odota. No niin, hieno tyttö. Odota. Odota. No niin, terve. Noin. Noin, hyvä. Odin. Odin. Ei. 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 Hyvä. Se leikki sun kanssa. Niin. Leikki käpy. Odin. Odin. Nätisti. Tuppa tän. Tämä on. Käpy. No niin. No niin. Hyvä. Siihen. Anna luo. No niin. No niin, kato. Löytyi lelu. Lelu.
Hyvä. Oli Raasu väistelee. Pistetään ne lelut. Noniin, nyt vähän leikkitty. Häntä heilu. Noniin. Oli näti. Hyvä. Hyvä tyttö. Noin, hyvä. Hyvä. Hyvä tyttö. Hyvä. Näti. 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 Hyvä. Noin. Hyvä poika. Hyvä. Noin. Hyvä. Hieno poika. Hyvä. Noin. Hyvä. Come on. Hyvä. Hieno. Noin. Hyvä. Noin. Arven homma, että yhtään pelota. Hyvä. Näti. Näti. Hyvä. Hieno. Hyvä. Hieno.